Eikä se tule pois. Vittu tänne ei pano kuuma kalsari semmoisessa housussa. Chilopotsi! Chilopotsi! Sieltä tuli chilopotsi. Chilopotsi. Myötä on suora. Joo, että säästyy 200. Myötä. Vähän mennää kuumaa. Pitäisikö ottaa kalsarit pois? Going for right trip. Pitäisikö ottaa kalsarit? Kun ne kylmä tulee. Häh? Going for rope. Pitäisikö ottaa oikeesti kalsarit pois? Paljon hikua ei maksa. Itellä ei. Ei siellä edes kylmä. Ei niin. Vai sitten meneekö ne Kuinka rekkoon paljon se kuluu jänkin ihan kalsarit? Satsanko? Paljon sulla on vielä maassa? No kato tuolta. Päästään ääneen, me kanssa videoon. Vitun rennet. Uskaltaako? Jee, vittu mahtava video. Älä dissa. Kaikki aloittaa pohjalta. Minä sanon, että mahtava video. Mulla on Valencia. Uskaltaako tässä? Tää on jo ihan hyvä. En mä skepellä. En uskalla äsken jälkeen. Verkon vielä uskalleeko sanoa kauan. Vielä 2 on vessassa. Sitten tuu vessasta sinne kalsarit. Oi! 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 Paskapäkki. Oi! Mikä paskapäkki? Se on semmoista meikä huo, ihan sama mitä tuli. Mitä tuo Mika sää? Et usko. Itse asiassa Sami. Sen nettiin videosta. Ai! Ai! Tuomari pilli pois tuomien pääriä jäi. Avatko vielä? Joo, tämä vielä. Jos nyt tulee elävänä hoitajia. Oi, kato, Kasilla. Yhden täyskilmusta. melkein 8. Best player in FIFA. Oi. Oho. Joula.